Kaikille. Tämä on ihana tämä minttu tosta. Niin on. Hyvä. Joo. Mielestäni lähes 120 eri kansan edustajaa. Meillä on kunnia, että he elävät Virossa nyt ja Iso juttu. tässä oli niin, että 120 eri rahvusta elää Eestisille. Või on veelgi rohkem, sina tead paremmin, et sa oled ajakirjanik. Siellä on oikein valtava koko. Kuule kallis, võta sina ka istud siia. Hän liippää tuosta kanssa. Aga see roheline on vihreä tämä Se minttu. minttu ja hyvä. Joo, se on hyvä toi minttu tekee tosi hyvä. Säväyksy. Tulee erilainen keitto. Ja mikä? Laur, se piparmynt annab siia ikka erilise maitse. Täysin erilaista. Eks ole? Joo. Ja mikä se nimi oli tämän keiton jutun? Put. Hatsupuri. Tulge proovige. Hatsapuri. Ei, on se tämä hatsipuri vai? Kuule, ei ole. Hatsipuri on hieman toisenlaista. Se ei ole hatsupuri. Ei oo. Aha. Joo. Mikä sen nimi on tämä? Mä en tiedä. Siinä on veel. Tulge proovige, se on niivõrd peen toit, murksumaine leiba ja Laur Kaunissaar on valmistanud selle toidu. Laur Kaunissaar. Viin inimene. Joo, Laur Kaunissaar. Joo, Kaunissaar. Kaunissaar. Võiksid võtta, jah? Proovige, jah, me kõik oleme suured. Täna on, see ei ole mitte söök täna, vaid see on tõeline delikatess. Me sööme, tämä on... No, whatever. You can use whatever random. Kuule, sa ei saa muidu seda... Vaata, nuoga ja... Aha, sul on jah. Vaata, näed see. Natukene saarnuga. Very good. See piparmünt. Best ever what you have eaten in your life. Yes, Tonya.